Terhi, tässä on Karisto tehnyt näin hienon julisteen meidän tähystä ja meidän kannesta. Mitä pidät? Se on ihan älyttömän hieno. Muutenkin tämä kansikuva on musta tosi onnistunut. Mä tykkään siitä kanssa. Siinä on ihan oikea tunnelma. Ja sen jälkeen kun näin tämän Anusallisen kannen, niin mä en ole meidän päähenkilö osannut ajatella muuta kuin juuri tämän näköisenä. Kyllä. Tässä onkin tosiaan meidän päähenkilö Amaija. Amaijan kuva, 17-vuotias päähenkilömme. En tiedä näkyykö tässä video, mutta täällä on sitten Kalkos-nimisen valtion hallitsijatar ja hänen 2 poikaansa tuolla varjossa. Ja se on hieno. Olemme tyytyväisiä. Olemme erittäin onnellisia tästä. Muistaaksä, miten me ruvettiin ylipäänsä kirjoittamaan tätä? Mä oon miettinyt sitä, että milloin se on lähtenyt ja yrittänyt jäljittää sitä. Mä muistan, että me ollaan istuttu Tampereella La Famille kahvilassa. Haarakonttori, johon kuuluu tamperelaisia lasten ja nuorten kirjailijoita muitakin. Ja sitten jonkun kerran jälkeen, kun kaikki muut on lähtenyt sieltä pois, niin me ollaan jääty sinne 2. Ja että mitä jos? Koska meillä on pari vuotta ollaan yritetty osallistua siihen nanovrimoon. Joo, mulla on sellainen mielikuva, että se nanovrimo olisi jotenkin ollut se kimmoke. Että se nanovrimohan on siis ajatus, että National Novel Writing Month. Eli marraskuussa kirjoitetaan romaani, joka on sinänsä niin kuin aika huima ajatus, mutta se kannustaa ihmisiä ja sitten ja me molemmat vihaamme marraskuuta aivan erityisesti. Kyllä. Ja sitten me joskus ajateltiin, että ehkä sietäisimme marraskuun paremmin, jos kehittäisimme sinne jotain hauskaa. Ja eka nanovrimo me kirjoitettiin erikseen, mutta raportoitiin toisille. Kyllä raportoitiin. Mä muistan, että se meni tosi huonosti, ainakin mulla. Koska mulla ei mennyt. Mä sain tehtyä, joo. Mulla oli juuri tällä. Se oli hyvin pieni urakka, mikä mulla oli. Ja sitten sen jälkeen me puhuttiin, että mutta jos kirjoitettaisiin yhdessä seuraavan nanovrimon yhteydessä. Ja siitä se lähti. Ja se kerta kaikkiaan lähti. Ihan tosiaan tuhannet harrastajakirjoittajat ympäri maailmaa kirjoittaa marraskuussa kirjaa. Ja onko siinä mitään järkeä? No en tiedä, onko siinä sen enempää kuin kirjoittamisessa ylipäänsä. Mutta kirjoittaminenhan nyt sinänsä niin kuin sillä lailla palkitsevaa ja ihanaa, että se on palkinto sinänsä. No siitä me kumminkin lähdetään. Ja me otettiin pikkusen varaslähtöä. Me aloitettiin viime vuoden lokakuussa, eikös? Joo, me aloitettiin, me ruvettiin tekemään suunnitelmia, joo. Suunnitelmat. Mutta me oltiin mun mielestä aika kevyesti lähdettiin, ettei meillä ollut mikään ajatus, että saamme julkaistavan kirjan aikaiseksi. Ei, kerta kaikkiaan. Ei, joo. Tätä kukaan ei usko, mutta niin, näin se nyt Johanna sanoi meille tällä viikolla, me kirjailijaystävämme, että kaikki muut tiesivät, että siitä tulisi kirja paitsi me. Mutta me ei vilpittömästi ajateltu, että... Joo, ei. Se oli lähinnä just sitä, että kun yksikseen aina kirjoittaa, niin tuntuu, että olisi hauska kirjoittaa jonkun toisen kanssa. Ja niinpä olikin. Niin se oli siis kerta kaikkiaan niin hauskaa. Niin oli. Ja kevyempää, kun siinä on vaan puolet siitä työmäärästä. Kaikki aina kysyvät, että no miten te jaoitte työt, miten te tämän teitte. Niin kai me nyt voidaan, ei se mikään salaisuus ole. Ei se mikään salaisuus. Mitä? No kai meidän pitää jotain juonesta paljastaa, mutta ei tietenkään ihan tarvitse. No mutta kerrotaan, että me tehtiin juoni. Kyllä. Tarinahan me tehtiin ensin, suunniteltiin se ja mietittiin noin karkeasti. Me ollaan suunniteltu juonirunko, niin nythän tää on aika ajankohtainen meille muutenkin, koska me ruvetaan tekemään kakkosta. Ja me ollaan tehty samalla tavalla. Ja eli ollaan kirjoitettu ihan paperille jotakin luvuittain. Mä nyt näytän luvuittain näin sitä. Ensin me piirrettiin. Meillä meni näin. Juonikaavi oli näin. Huippukohta. Ja sitten me pätkittiin se luvuiksi. Ja sitten me jaettiin. Ja sitten me vaan kylmästi jaettiin. Ja sen jälkeen ihan vaan sähköpostissa lähettelimme toisillemme niitä kirjoittamiamme pahoja. Ja olipa mukavaa, kun sieltä tuli. Niin, olisi lämmöttä, niin kuin olisi joululahjan saanut ja saisi paketin aukaista, että mitä täällä onkaan. Se oli mukavaa. Ja sittenhän me jaettiin vähän näitä, kun tämä tapahtuu 2 paikassa, niin me jaettiin niin kuin nämä, jotka meri erottaa ja myös yhdistää. Niin me jaettiin ne ja sitten me jaettiin vielä päähenkilöt, 2 päähenkilöä. Sä oot kirjoittanut Amaijasta, 17-vuotiaasta tytöstä, ja mulla on sitten tämä takakirja tiukkis Kalkoksen neuvonantaja Miroslav Kostov, jota on erittäin herkullista kirjoittaa, koska mä halusin kirjoittaa tällaista nuoresta. Ja sulla oli vastuualueena näistä valtioista Kalkkos. Kerros, minkälainen maa on Kalkkos? Kalkkos on... Ja mitä tarkoittaa Kalkkos? Niin, no sitä mä haluankin kertoa, koska Kalkkos
on kreikkaa ja tarkoittaa kuparia. Ja mä olen kotoisin Outokummusta, jossa on kuparia aikanaan louhittu ja se on tärkeää Outokummun kannalta ylipäätään kuparikaivokset, niin halusin, että se myös on tällainen viittaus mun juuriini. Eli maan nimi on Kalkkos. Kalkkoksen pääkaupungin nimi on Nikkolum, joka tarkoittaa nikkeliä. Ja sitten tällainen pieni kylä, josta Miroslav Kosto on kotoisin, on Paraksenos. Sitten mä oon yhdistänyt se kahdesta sanasta, se tarkoittaa Outokumpua. Niin, joo, sä et tiennyt. No nyt tiesin, se tarkoittaa sitä, että siinä on vähän tällaisia. Tässä ne voiko sanoa, niitä ei muuten varmaan tule kerrottua. Että, joo. No, mutta kerros kalkkideista. Kalkkidit, niin. Kalkkoksen varmastikin sun sarmaattialaisten mielestä ne on sitten hyvin erilaisia, että ehkä mun näkökulmasta, koska sarmaattialaiset pitää heitä hyvin yrmeinä ja alkeellisina ja rumina, lyhkäsinä, syvistymättöminä, juoppoina. Kyllä, joo. Me sarmaatialaiset, meidän mielestämme. Huomaatko muuten miksi minun asukokonaisuudesta, niin voitko huomauttaa jotakin? Niin, Kalkkoksen tunnusvärithän ovat musta ja oranssi. Niinpä minä olen pukeutunut tänään oman valtioni tunnusväreihin. Niin paljon pakko. Anteeksi. Mutta joo, Kalkkos on diktatuuri, että se maa voi aika huonosti. Ja meidän kirja alkaa siitä, kun pidetään Kalkkoksen suuren isän hautajaisia. Ja siellä on kaikki retuperällä. Kansa voi huonosti, vaikka antaa ymmärtää ehkä, että ei voi. Kaikki älymystö on puhdistettu, mutta minne sitä ei ehkä tässä voi kertoa. Ja Sarmatia on sitten puolestaan, se on siis mantereella sijaitseva valtio. Ja nämä on tämmöisessä riippuvuussuhteessa elävät kaksi valtiota. Ja Sarmatian mielestä tämä perustuu ystävyyteen ja avunantoon. Mutta itse asiassa siis Sarmatia hyötyy. Riistoa ja hyväksikäyttöä. No, ehkä niinkin. Mutta tämä on siis pitemmälle edistynyt valtio, tämä Sarmatia. Siellä on naisten asema on aika hyvä. Yksinvaltius sielläkin vallitsee, mutta niin kuin valistuneempi. Se on hyvinvoivampi. Ehdittäisikö me vielä sanoa muutama sana meidän päähenkilöistä? Kerro. Toivottavasti. No niin, minkälainen on Miroslav? Miroslav on, mitenkäs mä tämän tiivistäisin? Hän on hyvin statuksestaan tietoinen. Hänellä on hyvin tärkeää, että hän on neuvonantajana hovissa. Hän on hyvin pilkun tarkka ja hyvin pätemisen. Hänen täytyy päteä omilla tiedoilla, mutta hän on sosiaalisesti aika taitamaton. Hänen on hyvin vaikea olla esimerkiksi nuorten naisten kanssa tekemisissä. Ja Miroslavin tehtävä tämän kirjan alussa on ottaa vastaan valtiovieras amaaja, joka saapuu, ja se on tosi vaikea haastava tehtävä. Koska Miroslav osaa paremmin olla tekemisissä kirjojen kanssa kuin ihmiset. Ja amaaja puolestaan on siis, niin kuin sanottu, hyvin nuori ja iloinen, huoleton. Ja tämähän on amaajan kasvutarina, että hänestä sitten ilmenee muitakin piirteitä, että hän on perusluonteeltaan varmaan hyvin vastuuntuntoinen ja velvollisuuden tuntoinen ihminen. Ja tämä sitten niin kuin, tapahtumat siellä Kalkkoksella sitten nostaa tätä piirrettä hänessä eteenpäin. Mutta haluaisin kyllä vielä pari sanaa meidän päähenkilöistä on puhuttu, mutta meillä on muutamia aika omasta mielestämme tietenkin herkullisia sivuhenkilöitä. Niin niistä. No sano, kuka on sun mun lemppari hahmo. No ehkä sekä Matrona, Krasimira että Liliana. Mä tykkään Krasimirasta, koska se on niin tekopyhä. Ja hänellä on heikkouksia. Niin mä pidän siitä henkilöstä. Mutta ei paljasta niistä enempää, koska sitten lukija saa lukea. Mutta meidän pitää varmaan ruveta kirjoittamaan nyt kakkososaa tässä. Että hauskaa tiedossa marraskuuksi. Marraskuuksi taas. Kiitos.